Ja siinä sitä vitun paskaa taas perkele tulee tänne vittu tielle. No vitun saatana kullit. Vittu, että oikeesti vituttaa tällainen suolan kylväminen tänne perkeleen teille. Ei jumalauta. Pitäis oikeastaan nyt vittu pikkuhiljaa ruveta protestoimaan tästä saatana suolan paskan mättämistä tänne ja Oi vittu! Mitä vittua? Ai helveti! Se perhonan kusi! Ai pesä! Seppo! Kyllä sä oot melkoinen sonne! Auttakaa! Sinne vaan, kusi! Ai pesä! Juhlimaa! Auttakaa! No ei ehdi! Laitela. Akulaitela. Mitä helvettiä? Ja siinä sitä vitun paskaa taas perkele tulee tänne vittu tielle. No vitun saatana kullit. Vittu, että oikeesti vituttaa tällainen suolan kylväminen tänne perkeleen teille. Morjes! Otan tässä video, ei varmaan haittaa. Siis voi hyvä vittu. Tätäkö tää perkeleen digitaaliaikakausi nyt sit saatana on? Voi saakeli! Ei vähän hauska tutustua. Tuletko sinä minulle vaimoksi? Nää on kuulkaas aika vaarallisia, saatana. Mitä helkkaria? Missä vitussa se nyt menee? Jossain se äsken... Tossa menee, perkele. Tule tänne setän luo. Mitä helvettiä? Oi vittu, nyt se tulee mun päälle, perkele, tää saatana... paskanaama. Oi vittu!